Nyt me jatketaan kohti työpajoja osuudella. Eli tuossa sitten kahvitauon jälkeen vetäydytään tähän työpajatyöskentelyyn. Ja nyt näitä työpajojen aiheita ja teemoja puhujat alustaa semmoisen kymmenisen minuuttia. Pidetään tämä aika tiiviinä ja informatiivisena. Ja jos jotakin tuiki tärkeää kysyttävää tulee, niin tietysti tärkeille kysymyksille annetaan tilaa, mutta sitten niissä työpajoissa on tarkoitus keskustella näistä aiheista vielä syvällisemmin ja mennä sitten aiheisiin sukeltaan niin kuin ikään kuin sinne syvään päähän. Ensimmäisenä me kuullaan, mitä tarkoittaa tasa-arvomittarit käytännössä. Reetta Siukola on siis tasa-arvotiedon keskuksen kehittämispäällikkö ja paljolti vastuussa myös tästä tapahtumasta ja tämän järjestelyistä. Ja Reetta vastaa myös keskuksen toiminnasta ja sen kehittämisestä. Historiaa on myös sukupuolinäkökulman valtavirtaistamisesta ja varmaan ehkä kerrot sitten työpajassa itsestäsi vielä enemmän. Mutta nyt Reetta kertoo, että mistä siinä hänen työpajassaan sitten kaiken kaikkiaan on kyse. Joo, tai oikeastaan mun ajatuksena on pohjustaa vähän tätä työpajatyöskentelyä kokonaisuudessaan ja vähän kontekstoida sitä, että mitä me ollaan tekemässä ja mitä ehkä sen tuloksena me saadaan aikaan. Mä oon siis täältä tasa-arvotiedon keskuksesta ja tässä jo esiteltiinkin ja olette varmaan kaikki hyvin tuttuja meidän toiminnan kanssa, mutta ollaan siis valtakunnallinen sukupuolten tasa-arvosta tietoa välittävä tietopalvelu. Toimitaan täällä THL:ssä, ollaan toimittu vuodesta 2013 täällä. Perustettu 2009 ensin sinne Tampereen yliopiston yhteiskuntatieteellisen tietoarkiston yhteyteen. Ja nyt siis löydetty kotipesä täältä Terveyden ja hyvinvoinnin laitokselta. Ja ollaan täällä semmoisessa yksikössä kuin yhdenvertaisuus ja osallisuus, jossa on myös paljon muita niin kuin yhdenvertaisuuteen liittyviä. Ja oikeastaan meidän koko osastolla on vammaispalveluista monikulttuurisuuteen ja ikääntyneisiin ja ties mitä niin kuin semmoisia rinnakkaisia aiheita, joiden kanssa löydetään tosi paljon sellaista hyvää yhteistyötä. Ja meidän päätuote tasa-arvotiedon keskuksessa on meidän verkkosivut, eli thl.fi/tasa-arvo, semmoinen iso aihesivustokokonaisuus, josta löytyy valtavasti tietoa sukupuolten tasa-arvosta, niin tutkimuksen, sukupuolen tutkimuksen ja erilaisen tasa-arvotutkimuksen näkökulmasta, että sitten ihan käytännön tasa-arvon edistämistyön näkökulmasta ja tietysti tasa-arvopolitiikan. Eli meillä on nämä kaikki kolme, politiikka, tutkimus ja käytäntö, vahvasti meidän toiminnan ytimessä. Me yritetään sovittaa yhteen niitä tietoja ja tietotarpeita ja jotenkin löytää sellaista kiinnostavaa eri yleisölle näistä teemoista. Ja tehdään myös paljon yhteistyötä ja nämä tasa-arvopäivät on siitä hyvä esimerkki. Eli meidän asiantuntijaverkosto on ollut näitä järjestämässä ja heidän kanssa yhdessä tehty tätä ohjelmaa, ja myös asiantuntijaverkostojäseniä on paljon tässä, näissä tulevissa työpajoissa aktiivisesti niitä tekemässä. Mutta mä ajattelin, että mä pohjustan nyt vähän tätä mittariteemaa, koska tämä on nyt niin ajankohtainen ja kiinnostava monestakin eri näkökulmasta. Mä ajattelin, että mä ihan lyhyesti kuvaan vielä vähän tällaista, että mitä ne mittarit on ja mitkä niiden ehkä niin kuin tarkoitus ja tavoitteet ja rajoitteet on, ja miten ne toisaalta toimii toimeenpanon tukena, ja sitten toisaalta, että miten me ollaan mittaamassa tasa-arvoa, ja mä yritän olla säpäkkä ja lyhyt. Nythän te varmaan huomasitte, että nämä työpajat on rakennettu niin, että siellä on vähän sitä mittaamisen teemaa, mutta sitten siellä on myös näitä eri tasoja, eli puhutaan valtakunnan tason asioista, sitten näiden mahdollisesti tulevien maakuntien asioista, kuntien asioista, ja sitten on näitä läpileikkaavia. Tai yksi työpaja, joka käsittelee tätä sukupuolen moninaisuutta, johon jo aamupäivällä viitattiin, että se on hirveän vaikeasti mitattava asia. Ja toisaalta intersektionaalisuus, joka sitten ehkä on. Molemmat on niin kuin sillä tavalla, ne on niin kuin hoidettavissa jollain tavalla mittaamisenkin näkökulmasta, mutta että niitä täytyy ehkä erityisesti miettiä, koska meidän tilastot on naisia ja miehiä jaettu, jos ne on johonkin jaettu. Ja me kuullaan siis näistä työpajoista tulokset huomenna aamupäivällä, eli ei hätää, jos ette kaikkiin näistä pääse itse osallistumaan. No mä lähden nyt vielä tästä mittaamisen teemasta niin kuin ihan tällaisista perusjutuista. Me kuultiin aamupäivällä siitä Eiken indeksistä. Tämä on toinen tosi yleisesti viitattu, tämä Maailman talousfoorumin indeksi. Me kuullaan aika usein niitä juhlapuheita, että kun Suomi on toinen tai kolmas maailmassa tämän tasa-arvon suhteen, ja silloin usein viitataan tähän talousfoorumin
indeksiin, joka on mittaa sukupuolten välistä eroa tai tämmöistä käppiä, kuilua naisten ja miesten välillä. Ja jos puhutaan tästä metodologiasta ja niistä taustatiedoista, niin tämä on siinä mielessä paljon puutteellisempi, vaikka kiva, että se kattaa niin kuin globaalisti laajemman alueen, mutta että tässä mitataan vain niin kuin naisten eroa miehiin nähden. Eli jos naiset saavuttaa miehet tai ollaan suunnilleen, että sitä käppiä ei ole, tai että miehillä on niin kuin tavallaan tasa-arvovaje naisen suhteen, niin se mittari ei reagoi siihen. Se ei myöskään, niin kuin Mira kertoo aamupäivällä, niin tämä ei reagoi siihen tasoon. Eli on niin kuin hyvä miettiä niitä raja-arvoja, että mitkä on niin kuin kiinnostavia tasa-arvon kannalta seurattavia, ja mitkä niissä on ne raja-arvot, jossa voidaan sanoa, että taso on, että myös niin kuin reagoidaan siihen, että jos on tasa-arvo tosi pohjalla, mutta miesten ja naisten välistä eroa ei ole, niin voidaanko silloin sanoa, että se on hyvä asia. Mutta tosiaan nämä indeksit on tosi karkeita mittareita. Me puhutaan indikaattoreista ja indekseistä, eli indikaattori on sellainen osoite, joka kokoaa yhteen niin kuin moninaista tietoa, tilastotietoa helposti ymmärrettävään muotoon. Tämä indeksi on vielä karkeampi, eli se usein tiivistää sen tiedon yhteen vertailulukuun, niin kuin tuossa Eiken indeksissä oli se 0-100 jaottelu. Eli voidaan sitten miettiä, että vaikka tuo talousfoorumin lukema, joka on nyt Suomessa 82%, eli se on vähän sitä Eiken indeksiä korkeammalla tasolla, niin sen lukuohje on se, että olemme 82% tasa-arvoisia. Mutta että näissä on tosi tärkeää aina tietää se, että mitä ne mittaa ja mitä ei. Niin kuin sanottu, että mikä on se metodologia siellä taustalla ja minkälaisista osatekijöistä, indikaattorin palasista se koostuu ja mittaako ne juuri sitä asiaa, mitä halutaan mitata. Että tässä talousfoorumin indeksissä on esimerkkinä lukutaitoa kuvaava luku osatekijänä siellä indikaattorissa. Ja siinä suhteessa niin kun, no yksi kysymys on se, että onko se merkittävä asia Suomessa, mutta sitten jos se on ja kun se on, niin se ei ole niin päin kuin se talousfoorumin mittari reagoi, eli niin kuin miesten, naisten suhde miehiin, vaan että meillä ehkä toisinpäin olisi sitten relevantimpaa. Ja näitä esimerkkejä löytyy muitakin. Sitten Mira viittasi jo tähän muuhun indikaattoritietoon. Yksi tunnetuimmista tasa-arvopuolella on tämä Pekingin toimintaohjelmaseuranta-indikaattoripatteristo, jota siellä Eikessä tosiaan ylläpidetään. Ja siellä on näistä Pekingin toimintaohjelman temaattisista kokonaisuuksista niin hyviä tämmöisiä myös visuaalisia koosteita tehty erilaisia indikaattoreita. No, tässä on nyt esimerkiksi poliittinen edustus, naisten poliittinen edustus kansallisissa hallituksissa jäsenvaltioittain, jossa 2013 ollaan oltu tuolla puolen välin tuntumissa ja jopa niin, että naisia on ollut enemmistö silloin. Silloisessa hallituksessa nyt tiputtaisi kyllä kärkikastista huomattavasti alemmaksi. Mut indikaattoreita siis, nämä on nyt hirveän pop. Jokaisen asian seurantaan halutaan hyvät indikaattorit, oli mikä tahansa pieni kehittämishanke tai laaja hallitusohjelman seuranta tai mikä tahansa globaali prosessi, niin kuin tämä Agenda 2030, niin kaikki halutaan nyt hyviä indikaattoreita, jotta voidaan todentaa se, että ollaanko tekemässä oikeita asioita. Ja kuten sanottu, niin indikaattorit on aina sellaisia, että ne kuvaa sen ilmiön valittuja osioita, että sitä ilmiötä ei voi tavoittaa tilastotiedon kautta sellaisenaan. Me voidaan erotella erilaisia indikaattoreita, joista perustyypit on nämä rakenneprosessitulos, eli lopputuloksissa ollaan siellä ihmisten elämässä ja sitä koskevassa tilastotiedossa esimerkiksi prosesseissa voidaan mitata vaikka sitä, että miten sitä tasa-arvoa edistetään, minkälaisia instrumentteja siihen on ja rakennetasolla taas, että vaikka, että minkälainen lainsäädäntö meillä on ja toimia tässä tasa-arvokentällä, jos nyt otetaan tasa-arvomaailmasta nämä esimerkit. Ja seurantaindikaattoreissa ja mittareissa on tärkeää se, että ne on yhdenmukaiset niiden välillä, joita aiotaan vertailla. Oli ne sitten nyt vaikka tässä maakuntakontekstissa eri maakunnissa tai eri toimijoissa. Ja sitten toisaalta kehityksen tarkastelua varten, että ne on suhteellisen pysyviä, jotta voidaan tehdä ajallisia tarkasteluita. Mutta se, mikä on kaikista olennaisia, on toi Alin pylpyrä tuolla. Eli se, että meidän pitäisi ymmärtää ne toivotut kehitys, tai meidän pitää asettaa tavoitteet,
se, mitä me aiotaan tavoitella, jota me sitten seurataan. Että ne indikaattorit ei ole itseisarvo. Ja sitten myös asettaa niitä raja-arvoja toivottuun kehityssuunnan määrittelyitä, jotta me tiedetään, miten me tulkitaan niitä lukuja. Koska sitten jos meillä on hyvät mittarit, mutta meillä on niistä 100 tai 5 miljoonaa eri tulkintaa, niin me ollaan silloinkin hakoteillä. No, indikaattorit, indeksit on sitten vähän eri asia kuin kaikki muu tilasto ja tietoaineisto. Meillä on Suomessa siis tasa-arvotilastoja kaikenmoisia. Niitä löytyy meidän sivuilta, niitä löytyy tilastokeskuksesta, niitä löytyy THL:stä. Kaikenlaista tilastotietoa nyt binäärisen sukupuolen mukaan eriteltynä. Ja niitä on koottu myös yhteen. Nyt justiin on ilmestynyt tämä tilastokeskuksen uusi taskutilasto sukupuolten tasa-arvo Suomessa. Ja siinä on hyvä kattaus siitä, että minkälaisia tilastotietoja meillä on sukupuolten tasa-arvosta. Kysyntää siis näille mittareille tilastotiedoille on, ja niitä on myös jonkin verran saatavilla. Mutta se, mitä meiltä Suomesta puuttuu, niin on juuri se semmoinen seurantapatteristo, jolla me voitaisiin jotenkin yhdenmukaisesti pohdiskella sitä, että mihin suuntaan tämä tasa-arvo Suomessa kehittyy. Ja sellaisen työn käynnistäminen, tai sellainen työ on jo käynnistetty, palaan siihen vielä lyhyesti. Niin kuin mä sanoin, niin mittarit voi toimia myös edistämisen tukena. Me ei voida kuvata sitä ilmiötä sellaisena, mutta me voidaan ottaa sieltä niitä osia, joita me halutaan mitata, ja etenkin suunnata se indikaattori tai tilastotieto sen mukaan, mikä tieto on tarpeen ja kenelle se tieto on suunnattu. Eli siitä valtavasta tietomassasta jollain prosessilla pitää valita ne, joita me arvioidaan, että olisi niitä keskeisiä tietoja, kun me halutaan katsoa, että missä maa makaa sukupuolten tasa-arvon suhteen. Jotain jää aina ulkopuolelle, ja ne on aina valintoja. Ja silloin se, mitä jää ulkopuolelle, niin se voi usein johtua siitä, että meillä ei ole sitä yksinkertaisesti sitä tietoa saatavilla, tai että se on hankalasti mitattava asia, niin kuin vaikka lähisuhdeväkivalta. Ja silloin on hyvä myös niin kuin ajatella niinkin päin, että jos ei sitä pystytä mittaamaan tai oteta missään indikaattoripatteristoissa huomioon, niin onko se jonkinlainen asia, semmoinen asia, jota ei sitten myöskään tehdä. Eli niin kuin tuossa lopussa sanotaan, että mittari ei ole tavoite, mutta usein sitä tehdään, mitä mitataan. Eli mittaristoilla on myös valtaa siihen toimeenpanoon. Ja sen takia tämä kysymys siitä, että miten nämä mittarit toimii nimenomaan tasa-arvon edistämisen tukena, on hirveän tärkeä. Reetta, koska sä olet antanut mulle ohjeeksi katkoa Joo. puheenvuoroja Joo. tarpeen mukaan, niin mä hyödynnän sitä nyt Joo. suhun ensimmäisenä. Joo. Okay. Tiivistä. Okei. Nopsaa vielä vikat pointit. Sitten ehkä minuutti. Tässä on esimerkki siitä, miten mittarit voi toimia tasa-arvon edistämisen tukena. Meillä THL on lakisääteinen tuleva, toivottavasti, tai ei, toivottavasti oli siis ihan väärä sana. En tarkoittanut sitä, en halua ottaa arvostelmaa tähän, vaan että jos lait menee läpi, niin meillä on tämmöinen tehtävä, eli me arvioidaan näitä maakuntien sote-palvelutoimintoja ja ollaan otettu siihen yhdenvertaisuusnäkökulma mukaan. Ja koska se on hirveän vaikeasti mitattava, muun muassa tiedon puutteen vuoksi, maakuntatason tiedon eri yhdenvertaisuusperusteista sukupuolen osalta, me ollaan ajateltu siihen tämän tyyppisiä prosessiindikaattoreita. Nämä ei ole vielä tuotannossa, mutta te näette, että jos tällaisia mitattaisi jokaisesta maakunnasta, sillä saattaisi olla vaikutusta ehkä toimeenpanoon. Tämä on viimeinen tai toiseksi viimeinen kalvo. Se, miten tasa-arvotiedon keskus tässä toimii, me ollaan mukana nyt tämmöisessä pitkäkestoisessa tasa-arvoindikaattorien kehittämistyössä yhdessä STM:n kanssa. Ollaan tehty sitä STM:n toimeksiantona. Me muutenkin kehitetään nyt meidän sivuja niin, että ne vastaisi siihen, myös siihen taustatietotarpeeseen näistä, nyt alustavasti näistä otsikoista, mitä täällä näkyy. Eli että ne indikaattorit sopisivat tämmöisten otsikoiden alle, ja sieltä löytyisi myös muuta tietoa niihin teemoihin liittyen. Meillä on valtava määrä muitakin tietoresursseja, joita kehitetään tässä, ja yksi on niistä se, mitä tehdään tänään, eli nämä tarkistuslistat toimijoille. Eli jos me mietitään sitä, että mikä tarkistuslista voi olla, niin se voi olla juuri se, sen tyyppinen niin kuin rajapinta, mitä ehkä toimijat ajattelee, että näitä kun tehdään, niin ne jotkut, jotka meitä seuraa, niin on tyytyväisiä. Se, että oliko sitä seurantaa ehkä vielä kauhean kattavasti vai ei. Mutta näissä työpajoissa on tarkoitus tehdä tämmöisiä tarkistuslistoja eri toimijoille.
Ja viimeinen kalvo, lopetan tähän. Kiitos. Kiitos, Reetta. No niin, sitten jatkamme samalla mittariteemalla, eli Setan pääsihteeri Kerttu Tarjamo puhuu meille nyt pienen pätkän sukupuolen moninaisuudesta mittareissa. Tämä ei ehkä ole tyhjentävä, mutta tämä on hyvin teemaa alustava puheenvuoro. Aija, oliko sulla nopea kommentti vai kysymys? Aija kysyi siis, että saako twiitata, vaikka lait eivät ole vielä menneet läpi, niin saako näitä julkaista tietoja, joita Reettalla oli. Ja tulkitsemme vastauksen, että kyllä saa. No niin, hyvää iltapäivää kaikille. Olen Kerttu Tarjamo Setasta ja puhumassa taas hiukan sukupuolen moninaisuudesta mittareissa. Siihen tosiaan täällä on jo moneen kertaan viitattu. Aamupäivällä on todettu, että se on vaikeaa, sitä ei ole, mutta mä oon ehkä tässä nyt sit vahvistamassa sitä viestiä ja jotenkin motivoimassa siihen, että miksi sitä pitää tehdä ja myös, että miten sitä voi tehdä. Mutta sitten tosiaan tässä myöhemmin tulevissa workshopeissa siellä on mun kollega Marita muun muassa viisaampana sitten auttamassa työskentelyä tämän asian parissa. Mutta siis se tässä, me ollaan ihmisoikeuskansalaisjärjestö, joka pyrkii siihen, että yhdenvertaisuus ja tasa-arvo toteutuu seksuaalisesta suuntautumisesta, sukupuoli-identiteetistä, sukupuolen ilmaisusta ja sukupuolipiirteistä huolimatta kaikille. Ja edistetään oikeuksia ja hyvinvointia. Ja sen lisäksi me pyöritään tämmöistä psykososiaalisen tuen erillisyksikköä nimeltään transtukipiste. Mä oon huomannut, että aina kun puhutaan sukupuolen moninaisuudesta, niin on kuitenkin hyvä tarjota jonkinlainen määritelmä siitä. Se ei ehkä kuitenkaan kaikille ole niin tuttua. Ja kyse on siitä, että me sukupuolen moninaisuudessa, että me ymmärretään nykyään sukupuoli paljon laajemmin kuin ehkä aikaisemmin on ajateltu, että on joku tällainen biologinen sukupuoli, minkä mukaan sitten ihmiset jaetaan naisiin ja miehiin. Niin nykyinen ymmärrys sukupuolesta on paljon moninaisempi ja se ymmärretään paitsi tämmöisenä sosiaalisena ilmiönä, niin siihen liittyy geneettisiä, hormonaalisia, fysiologisia, psykologisia, kulttuurisia ominaisuuksia. Eli kyse on tämmöisestä kokonaisuudesta, moninaisesta kokonaisuudesta, ei tällaisesta helposta jaosta. Ja olennaista tässä on nimenomaan silloin, kun puhutaan mittareista, niin että sukupuolta ei voida jakaa vain kahteen, naisiin tai miehiin, vaan pitää nähdä se, että kaikki ei löydä omaa sukupuoltaan tästä binäärisestä jaosta. Ja sukupuolen moninaisuudesta keskeistä meidän työssä on myös se, että nähdään se, että sukupuolen moninaisuus koskee paitsi sukupuolivähemmistöjä, niin sukupuolienemmistöjä. Eli se meillä jokaisella on oma tapamme ilmentää sukupuolta. Ja esimerkiksi sukupuolin ilmaisuun perustuvan syrjinnän kohteeksi voi joutua kokemaan ihminen, joka katsoo kuuluvansa sukupuolienemmistöön. Tässä ehkä mä puhun enemmän siitä, että miten sukupuolivähemmistöt näkyy mittareissa tai oikeastaan eivät näy mittareissa, ja siksi tässä on tämmöinen karkea lista esimerkiksi keistä puhutaan, kun puhutaan sukupuolivähemmistöön kuuluvista, esimerkiksi transsukupuolisista, transvestiiteistä, muunsukupuolisista, intersukupuolisista ihmisistä, sukupuolettomista. Lista voisi olla vaikka kuinka pitkä. Muistaakseni, kun Facebookin kanssa palloteltiin, että kuinka monta sukupuolikategoriaa niillä pitäisi olla, niin suomen kielessä mentiin yli 30 vai oliko 50 paikkeilla, mikä sitten se oli se lista, mikä Facebookille meiltä toimitettiin. No miksi pitäisi mitata sukupuolen, tai miten se sukupuolen moninaisuus, miksi se pitäisi näkyä meidän tilastoissa ynnä muussa? Ja tietenkin meillä on tällaisia kaikenlaisia kansainvälisiä sitoumuksia, ja missä Suomi on mukana, ja
esimerkiksi Euroopan neuvoston jäsenenä Suomi on ollut vahvasti ajamassa seksuaalisen suuntautumisen ja sukupuoli-identiteettiin perustuvan syrjinnän vastaista työtä. Ja siellä on hyväksytty muun muassa tämmöinen, sitä voi kutsua LHBT-suositukseksi. Ja tämä on, ei ole niin sanottua kovaa ihmisoikeusjuridiikkaa, eli tähän suositukseen niin ei ole mitään keinoa, millä Euroopan neuvosto voi vaatia jäsenmailta toimia, mutta on enemmän tämmöinen moraalinen velvoite, että kun ollaan jäseniä siinä tahossa, niin tämmöisiä asioita meidän pitäisi tavoitella. Ja ensimmäinen suositus tässä Euroopan neuvoston tekstissä koskee nimenomaan paitsi lainsäädännön arviointia, niin myös sitä, että tietoa tulee kerätä ja analysoida sekä seksuaalisen suuntautumiseen että sukupuoli-identiteettiin perustuvasta syrjinnästä. No Suomessa sitten meillä sukupuolen moninaisuus on kirjattu lakiin tasa-arvolain uudistuksen myötä. Tosin sitä tasa-arvolakia on meillä tulkittu jo aiemmin. Tasa-arvovaltuutettu on tulkinut sitä niin, että se kattaa sukupuolivähemmistöt, mutta nyt tämä syrjinnän kielto on kirjattu eksplisiittisesti meidän lainsäädäntöön, ja siellä on myös kirjattu velvollisuus ennaltaehkäistä syrjintää, ja se koskee viranomaisia, koulutuksen järjestäjiä ja työnantajia. Ja tämä on tietenkin aika iso velvoite ja näkyy nyt siinä, että nyt mietitään sitä, että no miten tätä velvoitetta toimeenpannaan. Mutta syrjinnän ennaltaehkäisyyn, yhdenvertaisuuden ja tasa-arvon edistämiseen tarvitaan tietoa. Se on hyvin yksinkertaista, muuten ei saada ratkaisuja. Ja tässä on sitten oikeastaan se kuva, mikä jo teillä tuossa äsken vilahti toisessa esityksessä, eli se, että kun katsotaan, että mitä sukupuolesta, minkälaisia indikaattoreita, mittareita sukupuolesta on Suomessa, niin jos käy vaikka Tilastokeskuksen sivulla, niin sieltä löytyy heti aluksi tällainen kuva, jossa kerrotaan sukupuolten välisestä tasa-arvosta. Ja tässä nyt huomataan, että Suomesta löytyy siis naisia ja miehiä tämän kuvan perusteella. Meidän tasa-arvotilastot on hyvin, hyvin binäärisiä vielä, eivätkä huomioi esimerkiksi non-binääristen ihmisten sukupuolta tai sitten sukupuolivähemmistöjä kovinkaan hyvin. Huomasin nyt illalla, kun katsoin Tilastokeskuksen sivu uudestaan, niin sinne oli tullut tämä uusi vuoden 2018 teos tai julkaisu sukupuolten tasa-arvosta Suomessa. Ja siinä oli kirjattu sitten nimenomaan pyrkimys jatkossa huomioimaan sukupuolen moninaisuus jollakin tavalla. Mutta vielä se siellä tilastojen tasolla ei näy. Mutta se on toki kannatettava. Toivotaan, että siihen löytyy sitten keinoja myös Tilastokeskukselle ja muille tahoille, jotka tilastoja laatii. Tasa-arvobarometrissa on viime vuonna kysytty sukupuolta niin, että on voinut valita vaihtoehdoksi jonkun muun kuin nainen tai mies. Sillä ollaan tosin sillä otoksella saatu yksi vastaus, joten käytännössä sitä ei voida hyödyntää sitä tietoa. Ja siinä laskin, että jos tasa-arvobarometrin on vastannut noin 1600 ihmistä, niin ja jos edes ajateltaisiin, että muutama prosentti olisi jotain identifioituisi jotenkin muun kuin binäärisesti, niin siellä pitäisi olla useita kymmeniä vastauksia. Eli jotenkin niitä vastauksia ei saada, vaikka sitä on kysytty. Siinä on pohdinnan paikka, miten sitä on kysytty, miksi vastauksia on saatu. Tosin sitten kun luki sitä, että miten sitä selvitystä on tehty ja ketkä on vastannut, niin sieltä löytyi yhden muun kohdan ruksinnan lisäksi kyllä vastauksista kaksi sukupuolivähemmistöön kuulunutta henkilöä näkyi sieltä jostain tuloksesta. Mutta nämä on vielä hyvin pieniä lukuja, aika kerro varmastikaan todellisuutta. Suurin ehkä väestötasolla tehty tutkimus, jossa sukupuolen moninaisuus tulee esille, on sitten kouluterveyskysely viime vuodelta, jossa on kysytty annettu mahdollisuus ilmoittaa sukupuoleksi joku muu kuin nainen tai mies, ja siinä oli tämä hyvin huomattava vastaus, että yli 5%
8-luokkalaisista oli ruksinut vaihtoehdon muun. Ja tämä on tietenkin kiinnostava osviitta siihen, että miten kun tilastoja tulevaisuudessa laaditaan, niin miksi pitää huomioida. Ei voida enää sanoa edes, että tämä on aika pieni porukka, että tämä on niin kuin mitätön porukka, vaikka yleensä sekään ei saisi olla se este, mutta puhutaan siis jo ihan huomattavasta osasta väestöä. No sitten, miten se sukupuolen moninaisuuden mittaaminen on niin kamalan vaikeaa ja monimutkaista, niin toki sitä on pystytty erilaisissa selvityksissä maailmalle ja meilläkin vähän avaamaan ja tutkimaan sukupuolivähemmistöön kuuluvien tilannetta erityisesti. Ja esimerkiksi meidän jäsenjärjestö Dreamwear Clubin aloitteesta Suomessa tehtiin pari vuotta sitten tämmöinen työelämäkysely sukupuolen moninaisuudesta työelämässä ja otin tuohon ihan muutaman heidän tuloksistaan siitä, että miltä se sukupuolivähemmistöön kuuluvien osalta vaikuttaa tai miltä työelämä näyttää. Niin ensinnäkin se, että yli 40% tähän kyselyyn vastanneista, joita oli semmoinen runsas 100, niin kertoo, että heidän elivät täysin salaamatta ja omina itsenään siellä työpaikalla. Eli aika monessa työpaikalla on ihmisiä, jotka sukupuolivähemmistöön kuuluvia, jotka myös kertoo asiasta tai jotenkin se asia on ilmi. Sitten myös oli 30% ihmisiä, jotka uskoivat, että heistä ei sitä tiedetä. Tämä ei ole asia, joka on siellä tiedossa. Tämä mun mielestä on niin kuin hyvä osoitus siitä, että jos me kuullaan, että no ei meidän työpaikalla ole sukupuolivähemmistöön kuuluvia tai meillä on vaan niitä on naisia ja miehiä, niin tämä tulos kertoisi jotain muuta. Vastaajista työttömiä oli yli 22%, mikä on huomattavasti korkeampi, mitä se niin sanottujen sukupuolienemmistöjen osalta on. Ja tämä tulos on ihan yhdenmukainen kansainvälisissä tutkimuksissa saatujen tulosten mukaan. Ja moni oli työntekijätasoisissa tehtävissä, vaikka koulutus olisi antanut edellytykseksi johonkin muuhun. Syrjintäkokemuksia oli vajaalla 30%. Eli syytä tutkia sukupuolen moninaisuutta, sitä miten esimerkiksi sukupuolivähemmistöt heidän elämäntilannettaan, niin löytyy kosolti. Ja tässä on pieni esimerkki siitä, että kysyminenkin on mahdollista. Ei olla mahdottomien tilanteiden esillä. Ja ihan lopuksi, mä oon siinä onnellisessa asemassa, että mun ei tarvitse antaa tässä ratkaisuja, vaan ne toivottavasti siellä työpajassa iltapäivällä löytyy niitä lisää. Mutta ihan semmoisen, että no miten nyt eteenpäin päästäisiin. Kaikkein helpoin tapa on tietenkin se, että kun tehdään minkälaista tutkimusta tahansa, niin aina sukupuolikategorioita pitää olla useampi kuin kaksi. Ja sen sukupuolen pitäisi perustua itseidentifiointiin, koska juridisia sukupuolia meillä on vain kaksi tällä hetkellä. Ja tämä tulisi huomioida myös sellaisissa kaikissa niissä asioissa, missä on jonkinlainen sukupuolitettu rakenne, kuten vanhemmuus. Ja jos haluaa vinkkejä siitä, että miten sukupuolesta voi sukupuoli-identiteetistä sukupuolen ilmaisusta kysellä, niin esimerkiksi tämä Euroopan union perusoikeusvirasto FRA on tehnyt suuren kyselytutkimuksen, jossa on pyritty löytämään tapoja. Se on yksi semmoinen ehkä paikka, mistä voi lähteä liikkeelle. Tosin tiedostetaan, että sekään ei ollut, se ensimmäinen kysely ei ollut täydellinen ja odotetaankin, että seuraavassa kyselytutkimuksessa sitä olisi vielä paranneltu. Mutta tämä on ehkä semmoisena motivaationa, että meillä on hyvät edellytykset kyllä varmaan saada tätä tietoa ja parantaa sit sitä kautta ennaltaehkäistä syrjintää ja parantaa kaikkien tasa-arvoa ja yhdenvertaisuutta. Kiitos. Kiitoksia, Kerttu. Sitten Vantaan kaupunki mittaamassa sukupuolten tasa-arvoa. Meillä on Meija Tuominen, suunnittelija, ja Henrik Lönnqvist, tutkimuspäällikkö Vantaan kaupungilta. Vantaan kaupunki on tehnyt
hienon miehet ja naiset Vantaalla koosteen, josta kuullaan nyt lisää. Ja meitä nyt tietysti kiinnostaa erityisesti, että onko tästä tutkimuksesta ollut jotakin apua tavoitteiden tai toimenpiteiden suuntaamisessa, vaikka poliittisiin tai hallinnon alan päätöksiin. Mutta olkaa hyvä. Kiitoksia ja kiitoksia kutsusta ja kaikille kiitoksia jo tähän mennessä hyvin mielenkiintoisista keskusteluista, jotka ovat tässä vasta pääsemässä käyntiin. Tämä on oikeastaan aika hyvä tämä otsikko, eli tuon mittaamassa, niin siinä voisi lukea vaikka mittaamaisillaan sukupuolten tasa-arvoa. Eli me alamme pikkuhiljaa määrätietoisen ja aika pitkänkin työn jälkeen päästä siihen tilanteeseen, että me voisimme ajatella jopa tällaisia mittaamisasioita nykyaikaisella tavalla tai sellaisella argumentointia kestävällä tavalla, mutta että katsotaan, luodaan vähän silmäys siihen, mikä se meidän tilanne ja valmius on. Ei pääse. Tietysti kun on kaksi. Monet täällä tietävätkin, ollaan vanhoja tuttuja, että mitä Vantaan kaupungilla on tehty. Mutta niille, joiden kanssa ei vielä olla niin tuttuja, niin kerron lyhyesti tähän alkuun. Ja sitten mitä lähemmäs mennään sitä mittaamista, niin luovutan alan ammattilaiselle puheenvuoron. Eli Vantaan kaupungin tasa-arvotyöstä. Meillä on tehty aika suomalaisittain, uskallan sanoa, hyvää ja määrätietoista tasa-arvotyötä jo hyvin pitkään. Ja meillä on jo varhain tehty selkeä eronteko tämän henkilöstöpoliittisen, eli Vantaan henkilöstön tasa-arvoon liittyvän työn välillä, ja sitten tämän toiminnallisen, joka tarkoittaa tasa-arvoa, sukupuolten välistä tasa-arvoa päätöksenteossa ja palveluissa, niiden suunnittelussa, niiden toteuttamisessa, niiden arvioinnissa. Eli me teemme hyvin selkeän eron siitä. Ja nyt kun me täällä puhumme, niin me emme puhu nyt ollenkaan tästä henkilöstöpoliittisesta, me puhumme tästä toiminnallisesta. Kuten lainsäädännön täällä tiedätte, meillä on tasa-arvolaki ja sitten meillä on yhdenvertaisuuslaki, niin me ainakin olemme lähteneet siitä jo varhain, että me pyrimme huomioimaan aina samanaikaisesti tämän sukupuolen näkökulman ja sitten erilaiset yhdenvertaisuusnäkökulmat, jos otetaan nyt ikään kuin huomioon ne 13 nimettyä perustetta, jotka on yhdenvertaisuuslaissa. Eli nämä otettaisiin huomioon aina samanaikaisesti, mutta rehellisyyden nimissä täytyy sanoa, että se on vaikeaa. Kaksi henkilöön liittyvää perustetta saattaa vielä mennä, mutta jos siihen yritettäisiin vielä ottaa vaikka kolmatta, niin putkiaivoiset viranhaltijat eivät oikein siitä enää selviä. Vantaa on tosiaan tehnyt tätä työtä jo kauan. Ja tällä hetkellä meidän työmme pohja on tämä kaupunkitasoinen suunnitelma. Se löytyy, jos vaikka kirjoitatte Googleen Vantaa tasa-arvo, niin sieltä se paukahtaa. Eli kaupunkitasoinen suunnitelma, tasa-arvon ja yhdenvertaisuuden edistäminen Vantaa kaupungin toimintatapana. Ja meillä on ideana tosiaan hakea toimintatapaa, arkista tapaa tehdä työtä, joka huomioi nämä asiat. Ja tämä on valtuustokaudelle tehty. Ei ole tarpeen eikä aikaa lähteä toistamaan kaikkia niitä vaikeusnäkökulmia ja vaikeuskertoja, mitä täällä on jo aamupäivän aikana todettu. Mutta ihan itse mietin tätä tässä mittaamisessa tällaisia asioita. Eli ihan jo se, että mitä tasa-arvo on, ja kun puhutaan varsinkin vielä intersektionaalisesta tasa-arvosta, tai jos otetaan näitä tasa-arvolain rinnalla, näitä yhdenvertaisuuslain lukuisia, Suomessa niitä on erittäin paljon, eli nämä 13, niin mitä se tasa-arvo sitten oikein on? Ja me tiedämme, että viime kädessä tässäkin huoneessa on yhtä monta tasa-arvokäsitystä kuin on ihmisiä. Eli mitä se niin kuin ihan oikeasti on nykypäivän maailmassa, nykypäivän Suomessa tasa-arvo? Ja sitten se, että kenellä on oikeus määritellä se, niin se on aika hyvä kysymys kanssa. Ja juuri tämä tasa-arvon ja yhdenvertaisuuden suhde on monin tavoin aika vaikea asia. Se, mikä on tavallaan, kun mietitään toiminnallista tasa-arvosuunnittelua Vantaan kaupunki, suuren suomalaisen kaupungin toiminnassa, niin viheliäistä on se, että tasa-arvolaki esimerkiksi ei kerro, mitä se tasa-arvo on, koska sitä voisi saada niin kuin vähän osviittaa siitä, että mitä tässä kannattaisi niin kuin tehdä, koska kunta tietysti perustaa työnsä erittäin pitkälle siihen, mitä on laki, niin se ei kerro. Ehkä se on hyvä asia, ehkä se on huono asia. Siellä on tietenkin syrjimättömyysvelvoitetta, on edistämisvelvoitetta ja niin edelleen, mutta itse tasa-arvon määritelmää sieltä ei löydy esimerkiksi meidän työmme pohjaksi. Ja sitten se,
että juurikin vaikkapa tasa-arvolaki, niin sehän on aika vahvasti kuitenkin, tai mikä on sekä vahvuus että osittain heikkous, niin on nimenomaan yksilöiden turva, yksittäisten ihmisten turva. Eli siellä on se yksilön näkökulma hyvin vahva, siihen voi tukeutua. Sen avulla voi hakea vääryyksien kohdatessa niin hyvitystä. Ja sitten ryhmät, siellä tietyllä tavalla huomioidaan ryhmät, vaikkapa nyt vuoden 2015 uudistuksen myötä tämä sukupuoli-identiteetti, sukupuolen ilmaisu, niin on tuonut uudenlaista, mitä voi kutsua ryhmäksi, uuden ryhmän tämän lain piiriin vahvemmin. Mutta se, että sitten jos lähdetään niin kuin mittaamaan, niin siinä tulee tämä tämmöinen laajempi yhteiskunnallinen näkökulma. Ja se, että jos ajatellaan kunnan työtä, joka on kovassa murroksessa tällä hetkellä, on sote-uudistusta paukkaa ja maakuntaa pukkaa ja niin edelleen, niin se, että kunta on kovin erilainen sen jälkeen, jos nämäkin uudistukset tapahtuu, niin se, että mikä se sitten on se yhteiskunnallinen näkökulma, mikä kun kunta lähtisi mittaamaan kuntatyön näkökulmasta. Pitääkö suomalaisen kunnan tai kaupungin ylipäänsä mitata tasa-arvoa? Ja jos pitää, niin tuleeko se mittaaminen rajata niihin asioihin, joihin kunta voi suoraan omalla toiminnallaan vaikuttaa? Ja se on aika hyvä kysymys monella tavalla, koska tiedämme, että esimerkiksi Ruotsissa Ruotsin kuntaliitto on perinteisesti tehnyt, tai siellä tehdään sellainen, joka saa joka vuosi tai kuinka usein se nyt tehdäänkään, hyvin paljon julkisuuttakin, eli siellä ihan rankataan kaupunkia tiettyjen kriteereiden mukaan, niin onko se sitten mielekästä, koska vertailuhan tulee sen jälkeen väistämättä kyseeseen. Ja sitten onko kuntien vertaileminen tällaisissa asioissa mielekästä ja järkevää? Jonkun mielestä on, jonkun mielestä ei. Nyt mä luovutan puheenvuoron Henrikille. Hän kertoo tästä, kun me olemme jollain lailla lähteneet nyt tälle tielle, ja sitten sanon heti päivän teeman mukaisesti, olemme täysin tietoisia siitä, että on olemassa muitakin sukupuolia kuin miehet ja naiset, mutta kuten tiedämme tilastoissa, tässä on lähdetty olemassa olevista tilastoista, niin näillä termeillä mennään. Nyt mä luovutan puheenvuoron. No niin, hyvää päivää kaikille. Minun osani on kertoa Miehet ja naiset Vantaalla julkaisusta. Julkaisu laadittiin viime talvena ja se on osa Vantaan yksi teko tähän 100 tasa-arvotekoa kampanjaan. Julkaisun laatimisessa keskeisessä roolissa oli Elina Marttila. Ja ilokseni huomasin, että Elina on täällä tänään tuolla takana. Jos mietitte, että kuka tämän kaiken on koonnut, niin Elina sen on koonnut. Elina oli silloin meillä töissä, nyt hän on kilpailijalla töissä. Voi sanoa, että se, että hän on kilpailijalla töissä, johtuu vain siitä, että ei osata rekrytoida oikein. Että siinä kyllä menetettiin jotain ihan selvästi. Että erittäin hyvää työtä ja kiitos siitä. Mä en aio tätä julkaisua käydä yksityiskohdissaan läpi. Rakenne on karkeasti sen kaltainen, että siinä käydään oikeastaan ikäryhmittäin tai elämänkaaren vaiheittain läpi asioita. Siinä joudutaan turvautumaan tosiaan aika paljon ja oikeastaan täysin siihen, mitä lähestulkoon valmiina löytyy. Jotain pyöritettiin sitten omista aineistosta ulos, mitä vielä pystyttiin, mutta siinä ollaan, miten mä nyt sanoisin, että sitä, mitä laitetaan sisään, niin sitä tulee ulos. Eli tässä ei pysty ylittämään nyt niitä rajoja, mihin edellinen puheenvuoro viittasi ihan aiheellisesti, eli tähän kysymykseen sukupuolesta itsessään ja sen määrittelyyn ja sen moninaisuuteen. Mä otan muutaman asian tästä esiin. Yksi koskee, tämä ei ole kovin yllätyksellinen teema, koskee työmarkkinoita, joka oli yksi teema, jota käytiin tässä raportissa läpi, liittyy palkkaukseen ja ammatteihin, koulutukseen. Ammattirakenne on aika vahvasti segregoitunut Vantaalla ja muuallakin, ja tämä näyttää aika pysyvältä piirteeltä ja ehkä suomalaiselta erityispiirteeltä ja myös vantaalaisten keskuudessa hyvin tunnistettava ilmiö. Jos sitä katsoo sit vähän sen koulutuksen kautta, vaikka sen koulutuskuvan sieltä, niin tämä tietenkin heijastuu tietenkin ehkä ei niin yllätyksesti myöskin palkkarakenteeseen, eli alojen välillä on aikamoisia palkkaeroja, mutta sen ohella, että miehet ansaitsevat noin ylipäätänsä enemmän kuin naiset, niin kun katsotaan kuvassa, jota tässä ei nyt ole mukana, katsotaan aloittain miesten ja naisten palkkaeroja, niin havaitaan, että alalla kuin alalla miehet ansaitsevat enemmän kuin naiset, eli kyse ei ole pelkästään yksinomaan siitä, että
miehet työskentelee aloille, joilla maksetaan enemmän, mikä sekin pitää varmasti paikkaansa, vaan myös siitä, että alojen sisällä tapahtuu erilaista jakoa, joka sitten perustuu moniin tekijöihin, mutta systematiikka on aika vahvaa, eli miehet ansaitsee myöskin toimialapohjaisessa tarkastelussa järjestää enemmän kuin naiset. Mutta se kiinnostavuus tulee oikeastaan, jos menet siihen koulutuskuvaan, niin tulee siitä, että kuten tunnettua, niin naisten koulutustaso on miesten koulutustasoa korkeampi, ja jotenkin näyttää siltä, että miesten koulutustason kasvu ainakin Vantaalla on jo pysähtynyt tai pysähtymässä, ja naisilla se ehkä vielä jatkuu. Meillähän on tieto siitä, että aikuisikäluokista ilmeisesti koulutetuimmaksi ikäluokaksi toistaiseksi jää vuonna 77 syntynyt ikäluokka. Sen jälkeen koulutustaso 35 vuotta täyttäneillä on alempi kuin tällä 77 syntyneellä ikäluokalla. Mä en osaa sanoa, miten se suhtautuu tämä Vantaan kuva, mutta tämä mies-naisasetelma on aika selkeä. Ja tämänkin jälkeen niin se palkkarakenne näyttää siltä, miltä se näyttää. Mennään sitten siihen kaupunginvaltuustoon. Tämä on kiinnostava kuvio. Vantaalla äänestetään kunnallisvaaleissa nimenomaan vähän laiskasti, laiskemmin kuin maassa keskimäärin. Kuitenkin sen laiskuuden lopputuloksena on ainakin viime vaaleissa syntynyt kunnanvaltuusto, joka on aika lailla tasantoi sukupuolijakaumaa, että toi nyt ei voisi ton enempää tasan olla muuta kuin että se olisi toiseen suuntaan toi yksi edustaja enemmän. Tämä on kiinnostava tulos, koska tosiaan muualla maassa äänestetään vilkkaammin ja noin keskimäärin saadaan valtuustoja, jossa on selvästikin mies enemmistö, mutta Vantaalla se on aika tasan. Ja sitten ihan tämmöinen omakohtainen havainto on se, että Vantaan valtuustossa kyllä naiset käyttää myöskin paljon ääntä, että hyvin näkyvissä asemissa on naisia. Ja sanoisin näin, että jos sitä joukkoa, joka ei puhu, niin siihen joukkoon kuuluu enemmän miehiä kuin naisia Vantaan valtuustossa. Mutta joo, sitten mennään ehkä toiseen kulmaan, eli on havaittiin toki asioita, joissa myöskin tämä vaaka kääntyy niin kuin toistepäin, niin asunnottomuus on yksi näitä. Tämä ei ole vantaalainen ilmiö erityisesti, vaan myöskin valtakunnallinen ilmiö, eli asunnottomuus on pitkälti yksinäisten ihmisten asunnottomuutta, perheiden asumisesta onnistutaan aika hyvin pitää huoli, onneksi, mutta niistä yksinäisistä asunnottomista Vantaalla ja muuallakin, niin valtaosa on miehiä. Ehkä onni on ollut tässä se, että tämä ilmiö itsessään on ollut vähän, sitä on saatu vähän haltuun ikään kuin erilaisilla järjestelyillä, että asunnottomuus on vähentynyt, mutta painottuu edelleen vahvasti miehiin. Sitten Vantaassa sellainen erityispiirre, joka liittyy siihen, että Vantaa Vantaalla on Suomen korkein vieraskielisten osuus väestössä. Se kasvaa nopeasti, se oli 17,7% vuodenvaihteessa. 80% Vantaan väestön kasvusta tulee vieraskielisestä väestöstä, ja kaupungissa puhutaan kotimaiset kielet mukaan lukien 122 äidinkieltä. Helsingissä puhutaan vielä enemmän, on useampia äidinkieliä, mutta väestöosuudella mitattuna Vantaa on varsin monikulttuurinen kunta, ja tämä tuo ihan uusia ulottuvuuksia. Tässä on yksi ulottuvuus, joka liittyy tähän nuorten syrjäytymiseen. Tässä puhutaan näistä niin sanotusta NEET-nuorista, jotka ei ole koulutuksessa, ei varusmiespalveluksessa ja niin edelleen, ovat ikään kuin jostain näkökulmasta katsottuna ulkopuolella ja syrjäytyneitä tai syrjäytymisvaarassa. Ja tämä paljastaa sen, että sen ohella, että kantaväestön ja maahan vieraskielisen väestön ero on aika suuri, niin myöskin sen, että tuo sukupuolen mukaan tuo tarkastelu on aika erilainen, kun katsotaan maahanmuuttaja- tai vieraskielistä väestöä ja kantaväestöä. Ja tämä tarkoittaa oikeastaan niin kuin ilmiönä sitä, että tämän voimakkaan maahanmuuton ja vieraskielisen väestön kasvun myötä niin meille ehkä tulee tähän uusia ulottuvuuksia, jos voisi sanoa, sellaisia, jotka ei tule esille samalla tavalla meidän kulttuuritaustasta tai meidän olosuhteissa. Ja tulee uusia ulottuvuuksia, jotka ehkä voi olla vaatia omaa tulkintaa ja tiedonkeruuta ja parempaa ymmärrystä, että mistä on kysymys. Että nämä ei asutu välttämättä ihan samoin nämä ilmiöt, kun katsotaan väestöryhmittäin tätä tilannetta. Henrik, olisiko mahdollista saada nyt semmoinen tiivis yhteenveto? Loistavaa. Erinomaista toimintaa. Story of my life. Mulle aina tässä vaiheessa annetaan mikrofoni. Monenlaisia haasteita on tässä. Niin kun nämä nyt oli tämmöinen tosi nopea kavalkaadi siitä, että minkälaisia asioita ei nyt voi ohittaa ainakaan.
jos lähdettäisiin rakentamaan niin kuin, tai miettimään kunnallista tasa-arvon mittaamista. Ja niin kuin huomattiin, siellä oli kaikkea ikään liittyvää, alkuperään liittyvää, kaikenlaisiin, eli siis intersektionaalista työtä pitää ehdottomasti tehdä. Ja tilastotuotannossa on edelleen ongelmia siis ihan monissa perusasioissa saada niitä edestämään mies-naisjaon pohjalta, puhumattakaan muista tarpeista. Ja sitten se, että yksi semmoinen, mitä me nyt tässä ainakin pyörittelemme jossain määrin, on se, että olisiko mielekästä lähteä luomaan jonkinlaista kunnallista tasa-arvoindeksiä. Ja sehän olisi oman hankkeen paikka esimerkiksi, jos siihen saisi jotain hankerahoitusta ja jos siihen olisi kiinnostuneita kuntia. Eli ei meillä nyt tässä mitään niin kuin ihmeellisiä ratkaisuja ole, jos Henkka haluaa sanoa vielä lopullisen sanan. Mä haluan kommentoida tätä indeksityötä. Mä oon itse ollut ihan toisessa raamissa segregaatiosta ja sitten tuota tulojaosta erilaisten indeksien ja vertailujen kanssa tekemisissä. Ja se on äärettömän haastavaa. Kansainväliset vertailut on haastavia. Sukupuoli ehkä nyt on joltain osin määriteltävissä sillä tavalla, että tulemat on yhtenäisiä eri maissa, mutta mä voin sanoa, että vaikka on kuinka hyvät ohjeet siitä, että miten asiat lasketaan, niin ne voidaan laskea eri tavalla eri maissa. Ja toinen puoli on se, että kun indeksejä kootaan, niin se vaara on kyllä siinä, että kun indeksiä sitten seurataan, niin se indeksi on lopputulema monesta osatekijästä. Ja silloin täytyy ymmärtää tietysti se, että kehitys hyvään suuntaan toisessa osatekijässä voi merkitsee luultavasti kehitystä huonoa suuntaan toisessa osatekijässä. Ja ovatko nämä osatekijät sitten yhtä painavia ja yhtä arvokkaita, niin se on sitten musta se haaste. Eli kyllä sinne indeksin sisälle pitää kyllä sitten myöskin pystyä katsomaan ja näkemään, jotta ymmärretään, että mitä on tapahtumassa. Kiitos. Erinomaista, kiitos. No niin, nopea kommentti. Odotatko hetken, siinä on mikki aivan siinä. Noin, loistavaa. Natali Gerbert Monikanaiset liitosta. Huomasin tilastoissa, että viimeisen 10 vuoden aikana naisten asunnottomuus Vantaalla monikertaistunut, vaikka miesten asunnottomuus on niin kuin vähentynyt, mutta kokonaisuudessa se asunnottomien määrä ei välttämättä vähentynyt. Miten pystytte selittämään, että naisten keskuudessa asunnottomuus niin jyrkästi kasvanut? En pysty selittämään. Oli, on. Joo, mä en pysty selittämään valitettavasti oikeastaan mitenkään. Toi on niin erityinen kysymys. Se, miksi se on laskenut, ylipäätään se johtuu siitä, että on rakennettu muutama kohde, johon asunnottomat voi sijoittua, ikään kuin päästä asumisuran alkuun. He eivät valitettavasti kaikki ole päässeet vielä niin kuin normaalille asumisuralle, mutta he eivät kuitenkaan asunnottomia. Semmoisia toimenpiteitä on tehty, mutta mä en valitettavasti tuohon kysymykseen tarkasti ottaen osaa vastata. Kiitos, erinomainen kysymys. Sitten me saadaan tänne eteen toinen tamperelainen, josta olen erittäin onnellinen. Ei vaan, nyt puhutaan vielä hetki siitä, että miten sukupuoli voidaan ja tasa-arvo sitten ottaa mukaan siihen budjetointiin ja resurssointiin. Ole hyvä, Anna. Joo, kiitos kaikki. Mä oon tosiaan yliopistotutkija Tampereen yliopistosta ja täällä tänään puhun pikemminkin tasa-arvoa taloushankkeen puolesta, joka oli siis valtioneuvoston rahoittama tutkimus- ja selvityshanke, jossa kehitettiin talousarvion sukupuolivaikutusten arviointia ja sukupuolivaikutusten budjetointia Suomessa. Ja mä haluaisin sanoa teille tänään tässä ennen niitä työpajoja, niin muutaman sanan siitä, että minkälainen tasa-arvon mittari resurssit on. Miten me voidaan ymmärtää resurssit tasa-arvon mittarina? Ja mä näkisin itse, että resurssit on nimenomaan poliittisen sitoutumisen mittari. Eli ne kertoo siitä, että arvostetaanko tasa-arvoa myös muuten kuin sillä juhlapuheen tasolla. Ja ne päätökset talousarviosta, olipa se sitten kuntatasolla tai valtiotasolla tai päätökset talouspolitiikasta, niin ne on sitä politiikan kovaa ydintä. Ja nämä päätökset paljastaa sen, että mitkä on ne todelliset poliittiset prioriteetit ja keiden ääni ja keiden intressit kuullaan. Ja se, että näkyykö tasa-arvo näissä resurssipäätöksissä, kertoo meille tosi paljon siitä, että mikä on tasa-arvon asema politiikan agendalla. Ja useinhan on siis niin, että se tasa-arvo näkyy kyllä strategioissa tai puheissa, mutta kun tulee resurssipäätösten aika, niin silloin tasa-arvo jää muiden intressien ja muiden prioriteettien jalkoihin. Ja meillä Suomessa, kuten myös muuallakin, tuntuu yhä elävän ajatus siitä, että tasa-arvo on hyvä asia, jota kyllä kannatetaan, mutta kun sillä laitetaan hintalappu, niin silloin yhtäkkiä se tasa-arvo ei olekaan ehkä enää niin tärkeää. Silloin se on liian kallista. Ja yksi hyvä esimerkki tästä on se, mitä perhevapaauudistukselle tapahtui.
Eli se yksi syyhän sen kaatumisen oli se, ei tosin ainut syy, mutta yksi kuitenkin, että se haluttiin toteuttaa kustannusneutraalisti, eli sen toteuttamiseen ei haluttu osoittaa lisää resursseja. Vaikka ne tarvittavat rahamäärät olisikin ollut suhteessa hyvin pieniä verrattuna joihinkin muihin valtion budjetin menoeriin. Eli kun ajatellaan resursseja tasa-arvon mittarina, niin voidaan kysyä kolme eri kysymystä. Ja nämä kolme kysymystä kertoo vähän eri tavoin just sitä päätöksentekijöiden sitoutumisesta tasa-arvoon. Ja se ensimmäinen näistä kysymyksistä on se, että mitkä on tasa-arvon edistämisen resurssit ja yhdenvertaisuuden edistämisen resurssit. Tasa-arvo ja yhdenvertaisuutta ei voi edistää ilman rahapussia. Siitä huolimatta usein näin Suomessa tällä hetkellä tehdään. No, ne tasa-arvon edistämisen spesifit määrärahat, nehän on tosi pieniä. Ne on niin kuin pieni tippa vaikka siellä valtion budjetissa. Ja tämän takia on tärkeää katsoa myös sitä kaikkea muuta resurssien käyttöä. Eli se toinen kysymys, mikä meidän on syytä kysyä, on se, että mitkä on talouspolitiikan tai talousarvion sukupuolivaikutukset? Edistääkö talousarvio tasa-arvoa? Ja se kolmas kysymys, mitä me voitaisiin vielä kysyä, liittyy vähän niihin prosesseihin, eli siihen, että miten niitä päätöksiä julkisesta taloudesta tai talousarviosta tehdään. Onko sukupuolinäkökulma, yhdenvertaisuus integroitu siihen päätöksentekoprosessiin? Näkyykö se asiakirjoissa ja millä tavalla? Mä sanon ihan nopeasti sanaa nyt näistä kaikista kolmesta pointista. Eli mitä tulee niin tasa-arvon edistämisen resursseihin, niin talouskuripolitiikka on nyt tällä vuosikymmenenä rokottanut niitä useissa Euroopan maissa tosi selkeästi. Suomessa ei ole näkynyt ehkä vastaavaa notkahdusta kuin monissa muissa maissa, mutta täällä valtionhallinnossa tasa-arvoa edistetään yhä todella vähin resurssein. Se ei ole yllätys kellekään, että tasa-arvoviranomaisten resurssit on riittämättömät. Ja eihän meillä myöskään hallituksen tasa-arvo-ohjelmalla ole omaa budjettia. Ja mikä näihin tasa-arvon edistämisen resursseihin valtionhallinnossa liittyy, on se, että niitä on erittäin vaikea mitata. Ne ei ole näkyvillä yhdessä paikassa. On paljon hankkeita yhdessä ministeriössä tai toisessa ministeriössä, mutta meillä ei itse asiassa ole sellaista seurantatietoa siitä, että paljonko rahaa valtiohallitus käyttää tasa-arvon edistämiseen. Me ei pystytä seuraamaan sitä summaa tai vertailemaan eri hallituksia tämän asian suhteen. Sitten niihin talouspolitiikan sukupuolivaikutuksiin. Sukupuolivaikutuksia voidaan arvioida todella monella eri tapaa. Ja yksi sellainen talouspoliittisessa keskustelussa, valtavirtaisessa keskustelussa vakiintunut käytäntö on mitata talouspolitiikan tulonjakovaikutuksia. Eli miten talouspoliittiset päätökset verosta tai etuksista vaikuttaa kotitalouksien käytettävissä oleviin tuloihin. Ja tällaisia laskelmia on myös mahdollista tehdä sukupuolinäkökulmasta. Ja tutkimusta tästä aiheesta onkin kansainvälisesti yhä enemmän ja enemmän, mutta Ruotsi on tällä hetkellä ainoa maa, jossa systemaattisesti tämän tyyliset sukupuolinäkökulmaiset tulonjakolaskelmat on osa talousarvion valmisteluprosessia. Meillä tosin tänä vuonna ensimmäistä kertaa valtionvarainministeriö teki vastaavan arvioinnin myös vuoden 2019 budjetista, ja sen mukaan se valtion ensi vuoden budjetti tulisi hyödyttämään miehiä hieman enemmän kuin naisia. Sitten tähän tasa-arvo- ja talousarvion hankkeeseen. Eli yksi tämän hankkeen tavoite oli nimenomaan kehittää niitä talousarvion sukupuolivaikutusten arvioinnin menetelmiä ja arvioida sitten hallituksen talousarvioiden sukupuolivaikutuksia. Ja yksi sellainen lähtökohta, mikä meillä tässä arvioinnissa oli se, että se ei riitä, että me katsotaan vaikutuksia miehiin ja naisiin, vaan meidän pitää jotenkin tuoda se intersektionaalinen näkökulma sisään niihin meidän menetelmiin. Meidän pitää pystyä katsomaan tarkemmin, mitä tapahtuu miesten välisille eroille ja naisten välisille eroille. Katsoa paljon tarkemmin, kuka hyötyy ja kuka häviää. Mä en nyt ala sen kummemmin näistä tuloksista sanoa, mutta kertaan vielä, olette ehkä jotkut niistä kuulleetkin. Mutta siis tämän meidän selvityksen mukaan, niin hallituksen vuosina 2016-2018 tekemät päätökset verotuksesta ja sosiaaliturvaetuksista heikensi miesten ja naisten taloudellista tasa-arvoa. Eli nämä vero- ja etusmuutokset on keskimäärin hyödyttäneet sekä miehiä että naisia, mutta miehet on hyötyneet niistä naisia enemmän.
noin keskimäärin. Ja tämä johtuu yhtäältä siitä, että miehet yleensäkin on hyötyneet hallituksen politiikasta useammin kuin naiset. Ja naiset taas on enemmistö siellä häviäjien ryhmässä. Naiset ovat myös hävinneet suuremman osan käytettävistä olevista tuloistaan kuin miehet. Ja se, mikä on todella tärkeää, on se, että nämä meidän analyysit osoitti, että nämä hyödyt ja tappiot kohdistuu tosi eri tavoin eri mies- ja naisryhmille. Me katsottiin tässä selvityksessä sukupuolta suhteessa ikään, tulotason ja perhetyyppiin, mutta totta kai voisi olla myös muita muuttujia, joiden suhteen tätä asiaa voisi tarkastella. Ja tämä kolmas pointti, eli se sukupuolinäkökulman integrointi siihen talousarvioprosessiin ja talouspoliittisen päätöksenteon prosessiin. Eli sukupuolitietoinen budjetointi on semmoinen konkreettinen työkalu, jonka avulla tähän tavoitteeseen voitaisiin päästä. Ja sukupuolitietoinen budjetointi on kovassa kansainvälisessä nosteessa. Siitä puhuu IMF ja OECD, ja yhä useammat eurooppalaiset maat, Ruotsi, Islanti, ovat sitoutuneet siihen nyt viime vuosina. Ja Suomessakin nyt me nähdään, miten kuntatasollakin on pyrkimystä liikkua tähän suuntaan. Ja osana tätä tasa-arvoa talousarvion hanketta me kehitettiin suosituksia sukupuolitietoisen budjetoinnin Suomen malliksi, eli siis nimenomaan valtionhallintoon liittyen. Ja näistä suosituksista, mutta sitten enemmänkin tämän hankkeen tuloksista, keskustellaan sitten kohta lisää siinä meidän ja TASYn työpajassa. Kiitoksia. Kiitos. Erinomaista. Kiitos, Anna. Haluaako joku näihin liittyen esittää nyt jonkin kommentin tai nopean kysymyksen? Mikäli ei, niin sitten siirrytään seuraavaksi kahvitauolle, joka on tuossa salin ulkopuolella, ja sen jälkeen alkaa... Täällä on yksi kysyjä. Eturivin kysyjä. Erinomaista. Saadaanko sinne myös mikrofoni? Sieltä saa. Loistavaa. Kiitos. Yksi näkökulma tähän tasa-arvotyön edistämisen resursseihin. Me kuultiin esimerkki Vantaan kaupungista, ja on hyvin tunnettu, että Vantaan kaupunki on tosiaan edelläkävijä. Ja se esimerkki oli nimenomaan toiminnallisesta tasa-arvotyöstä Vantaan kaupungilla. Ja meillähän on se tilanne, että meillä aivan valtaosa suomalaisista kunnista rikkoo tasa-arvolain 4 pykälää, eli siellä ei ole minkäänlaista toiminnallista tasa-arvotyötä. Ja kun tästä tilanteesta on puhuttu, niin tasa-arvovaltuutettu on sanonut, että heillä ei ole resursseja valvoa tätä. Että tasa-arvovaltuutettuhan on vähän aikaa sitten kysynyt kyllä kaikilta kunnilta henkilöstöpoliittisesta tasa-arvosuunnittelusta, mutta todella tämä toiminnallinen sen tasa-arvotyön kenttä kunnissa on täysin valvomatta, niin eikö nyt voitaisi ajatella, että tasa-arvovaltuutetun toimistoon otettaisiin yksi henkilötyövuosi lisää, eli tällainen pieni tasa-arvotyön resurssien vahvistaminen, ja se suunnattaisi tähän kuntien toiminnallisen tasa-arvotyön valvontaan. Ja tässähän, niin kuin sanoit, että tämä tavallaan liittyy myös siihen kysymykseen, että meidän on vaikea seurata, että mihin tasa-arvon edistämisen resurssit riittävät ja mihin ei, mutta voisi oikein nyt musta kunnolla tuoda esiin, että tämmöiseen ihan keskeiseen asiaan mun mielestä ne eivät riitä. Haluaako Anna kommentoida tätä vai todeta, että näin on? No niin, nopea kommentti sieltä vielä ja sitten... Leena Hula-Jalonen Uudenmaan Temarnaisista. Mä haluaisin kysyä, että kuntien tarkastuslautakunnat ovat avainasemassa myös tässä asemassa ehkä, niin mihin kiinnittäisitte tarkastuslautakunnassa niinkö huomiota oman kunnan niinkö tämän tasa-arvoasioiden niinkö eteen? Mitkä on ne tärkeät asiat, jotka pitää ainakin kunnassa olla tämän tasa-arvolain myötä? Elikkä voidaanko me käyttää tarkastuslautakuntia kunnissa hyväksi tämän tasa-arvon jalkauttamiseksi? Kiitos. Oliko, nyt se ei taida mikkiä taida olla päällä, viititkö napsauttaa? Nyt on. Loistavaa. Tämä oli hyvä kysymys, mutta minulle aivan liian vaikea. Minä en saa tähän ihan kunnolla vastata, koska minä en tunne tarpeeksi kuntien tarkastusvaliokuntien roolia. Mutta mun mielestä tämä kysymys on siinä mielessä hyvä, että meidän täytyy miettiä, miten semmoiset valtavirtaiset
talousinstituutiot sekä valtiolla että kunnissa voisi osallistua tasa-arvon edistämiseen, sen tasa-arvon edistämisen seuraamiseen. Ja tarkastusvaliokunnilla sekä valtion tasolla tai valtiontalouden tarkastuskeskuksella että sitten kuntien tasolla on varmasti tässä rooli. Kiitos Anna. Erinomaista. Sitten me siirrytään nyt valitettavasti tuonne työryhmätyöskentelyyn, tai ei valitettavasti siirrytä sinne, mutta valitettavasti emme enää voi ottaa nyt tähän aiheeseen enempää kommentteja. Työpajat toimii käytännössä siis niin, että tämä sali jaetaan kolmeen osaan, ja nyt tuolta näkyy tuolta kalvoilta, että missä salissa tapahtuu mitäkin. Onko niin, että nämä on 1, 2, 3 vai 1, 2, 3? No niin, eli 1 tuolla ja 3 tuolla. Jos haluatte vaihtaa vielä omaa työpajaa, niin se onnistuu, mutta toivotaan, että silloin suositte ensisijaisesti näitä, jotka on tässä pääsalissa. Eli tuo 1 työpaja on tuolla teoria salissa, joka on ravintolakerroksessa ja siellä saattaa olla tunkua. Mutta toki sielläkin saa varmasti käydä koputtelemassa ovelle, ei sieltä varmastikaan ketään väkisin pois käännyt. Me jatketaan yhdessä tässä huomenna 9:00. Tänään illalla on iltaohjelmaa, jos joku sinne vielä haluaa ilmoittautua, niin paikkoja on vapaana. Ja muutoin toivotan erittäin ensinnäkin herkullista päiväkahvia ja sitten sen jälkeen antoisaa työpajatyöskentelyä.